Ender the Eight Pages. Lauri sanoo, että tää on kiva seikkailupeli, niin miksen pelais? Se sanoo, että tää on vähän niinku Minecraft. Joku tallustelee siellä, ja... Oh! Slender the Eight Pages. Wow! Lauri sanoo, että tää on vähän niinku Minecraft. Mut ei ihan. Täällä on ainakin puita, mut mä en tiedä sitten. Oho! Pystyy käyttää taskulampua vähän kuin... Mikähän tän pelin idea on niinku? Ihan tylsä peli! Mis kaikki on? Eiks täällä on mitään muuta kuin mä vaan taskulampun kanssa? Help me! Mikähän on help me? Hä? Pakes yks! Pelottava ääni! Mikä ihmeen pelottava rumpu? Lauri Uujasta ei oo mikään seikkailu Minecraft. Tää on joku tyhmä pelottava Minecraft-peli. Tässä on joku auto, voiko niitä autoa ajaa? Auto! Ajoo! Ihan tylsää tässä pelissä tapahtuu. Mikä toi on? Missä on bensatankki? Oho! Fallofs! Pakes 2/8! Jee! Uhoho! Mä annan tälle pelille 1/8. Näyttääpä kivalta! Pikku tommoselta käytävältä, ei varmaan oo yhtään pelot. Oho, se ukko on tuolla. Senkin Slender Eight Pages paperi. Don't look or it takes you. Don't look or it Miks tää kuulee paljon pelottavia ääniä? Tää ei oo tarpeellista. 4/8. Jaha. Helppo kuin mikä peli. Ei pelota yhtään, ei pelota yhtään. Wouchi, mikä tunneli? Wouchi.